Oppitunti 1. Kulinaarinen menestys. Siitä tuli todella hyvä. Itse asiassa maut olivat hämmästyttäviä tekemässäni astiassa. Se on upeaa. Mitä reseptiä kokeilit? Tein mausteisen paistinpanoksen tuoreista vihanneksista ja tofusta. Nam. Kuulostaa herkulliselta ja terveelliseltä. Se todella oli. Makuyhdistelmä sopi täydellisesti yhteen. Rakastan, kun resepti ylittää odotukset. Täsmälleen. Teen sen varmasti pian uudestaan. Sinun pitäisi. Ja muista jakaa resepti kanssani. Tietenkin. En malta odottaa, että sinäkin kokeilet sitä. Oppitunti 2. Kreikan saarten seikkailut. Henkeä salpaavat Kreikan saaret kuulostavat täydelliseltä seuraavalle lomallemme. Täysin. Lisäksi voimme tutkia muinaisia raunioita siellä ollessamme. Se olisi hämmästyttävää. Kreikan historia ja arkkitehtuuri ovat kiehtovia. Kyllä. Olen aina halunnut nähdä Ateenan Akropoliin omakohtaisesti. Äläkä unohda kauniita rantoja. Niissä on kristallinkirkkaat vedet. Oikein. Voisimme viettää päivämme rentoutuen meren rannalla ja nauttien paikallisesta keittiöstä. Voin jo kuvitella, että kokeilemme tuoreita meren antimia merenrantatavernassa. Se kuulostaa taivaalliselta. Meidän pitäisi alkaa suunnittelemaan matkaamme pian. Tutkitaan parhaita saaria ja niiden nähtävyyksiä. Oppitunti 3. Ahkerat yksilöt. Nämä miehet tekisivät kovasti töitä ja lähettäisivät suuren osan rahoista takaisin perheilleen. Kyllä, on ihailtavaa, kuinka omistautunut he ovat tukemaan rakkaitaan. Täysin. Monet ihmiset uhraavat niin paljon perheensä hyvinvoinnin eteen. Se todella osoittaa heidän sitoutumisensa ja rakkautensa vahvuuden. Kyllä. On innostavaa nähdä, kuinka he kestävät kohtaamistaan haasteista huolimatta. Olen samaa mieltä. Heidän kova työnsä jää usein huomaamatta, mutta se on ratkaisevan tärkeää heidän perheilleen. Muistakaamme arvostaa väsymättä työskentelevien ponnisteluja. Ehdottomasti. He ansaitsevat tunnustuksen uhrauksistaan ja panoksestaan. Haluaisin kuulla lisää heidän tarinoistaan ja kokemuksistaan. Oppitunti 4. Kirjaston rakentaminen. Ihmiset antavat minulle usein kirjoja lahjaksi, pian minulla on oma kirjasto. Se on upeaa. Oma kirjasto on niin hieno idea. En malta odottaa, että pääsen järjestämään kokoelmani ja luomaan viihtyisän lukutilan. Se kuulostaa ihanalta. Kirjat tuovat niin paljon iloa ja tietoa elämäämme. Täsmälleen. Haluan saada erilaisia genrejä jokaiseen tunnelmaan. Se on fiksu suunnitelma. On hienoa, että sinulla on vaihtoehtoja, kun haluat lukea. Kyllä. Varmistan, että sisällytän kirjastooni sekä kauno- että tietokirjallisuutta. Haluaisin nähdä kokoelmasi, kun se on valmis. Täysin. Suunnitellaan pieni kirjakokous kirjastoni kunniaksi. Oppitunti 5. Kokoussuunnitelmat. Entä kello 3 iltapäivällä tapaamiseen? Täydellinen. Nähdään puiston sisäänkäynnin luona. Hienoa.
Pitäisikö meidän hankkia liput netistä etukäteen? Kyllä. Se säästää aikaamme ja varmistaa, että emme jää paitsi. Täsmälleen. Minusta on aina parempi, että kaikki on järjestetty ennen tapahtumaa. Minä myös. Se tekee kokemuksesta paljon sujuvamman. Vahvistetaan tiedot ja varmistamme, että olemme molemmat samalla sivulla. Täysin. Tarkista nettisivut ja lähetän sinulle viestin. Kuulostaa hyvältä. Odotan innolla tapaamistamme ja tapahtumaamme. Oppitunti 6. Maksuehdoista neuvotteleminen. Tuo kuulostaa lupaavalta. Olisitko valmis muuttamaan maksuehtoja? Kyllä, uskon, että voimme löytää keskitien, joka toimii meille molemmille. Se olisi hienoa. Joustavuus voi auttaa meitä rakentamaan vahvemman kumppanuuden. Täysin. On tärkeää varmistaa, että molemmat osapuolet tuntevat olonsa mukavaksi. Arvostan halukkuuttasi keskustella tästä lisää. Tietenkin. Avoin viestintä on onnistuneiden neuvottelujen avain. Selvitetään tarpeemme ja tehdään ehdotus yhdessä. Hieno idea. Olen varma, että voimme päästä sopimukseen, joka sopii meille molemmille. Odotan innolla tämän sopimuksen viimeistelyä. Oppitunti 7. Julkiset yliopistot. Julkiset yliopistot ovat valtion rahoittamia ja sääntelemiä. Kyllä, on mielenkiintoista, kuinka he tarjoavat saatavilla olevaa koulutusta niin monille opiskelijoille. Täsmälleen. Vaikka yksityisiä oppilaitoksia on muutamia, julkisilla yliopistoilla on ratkaiseva rooli. He tekevät. Yhteiskunnan on tärkeää tukea koulutusta kaikille. Olen samaa mieltä. Koulutuksen tulee olla oikeus, ei etuoikeus. Täysin. Ihailen pyrkimyksiä pitää lukukausimaksut opiskelijoiden hallittavissa. Kyllä. Se antaa useammalle ihmiselle mahdollisuuden toteuttaa akateemisia unelmiaan. Haluaisin tietää lisää siitä, miten eri maat rahoittavat koulutusjärjestelmiään. Se kuulostaa kiehtovalta. On tärkeää ymmärtää koulutuksen globaali maisema. Oppitunti 8. Täydelliset makuyhdistelmät. Maista maapähkinävoita, se on täydellinen yhdistelmä. Vau, se on herkullista. Mihin sen kanssa yleensä yhdistät? Rakastan sitä paahtoleivän päällä banaaniviipaleella, se on niin maukas aamiainen. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Pidän siitä myös omenoiden kanssa, crunch on ihanaa. Kyllä. Maapähkinävoi ja omenaviipaleet ovat klassinen yhdistelmä. Ehdottomasti. Se on sekä tyydyttävää että terveellistä. Nautin siitä myös smoothieissa, se lisää kermaista rakennetta ja makua. Se on hieno idea. Täytyy kokeilla sitä ensi kerralla. Kokeillaan erilaisia reseptejä, jotka sisältävät maapähkinävoita. Oppitunti 9. Inspiroivat hahmot. Tohtori Norman Bethune on kiehtova hahmo historiassa. Kyllä, jotkut ihmiset löytävät kutsumuksensa varhain, kun taas toiset löytävät elämänsä tarkoituksen vasta myöhemmin. Täsmälleen. Hänen omistautumisensa lääketieteeseen ja humanitaariseen työhön on todella inspiroivaa. Ihailen, kuinka hän teki niin merkittävän vaikutuksen terveydenhuoltoon, erityisesti sodan aikana.
Kyllä. Hänen sitoutumisensa muiden auttamiseen on esimerkki todellisesta myötätunnosta. On tärkeää korostaa niiden tarinoita, jotka ovat vaikuttaneet. Olen samaa mieltä. Heidän matkojensa ymmärtäminen voi motivoida muita seuraamaan intohimojaan. Keskustellaanpa joskus lisää historian vaikutusvaltaisista henkilöistä kahvin ääressä. Kuulostaa ihanalta idealta. Olen innoissani oppiessani lisää yhdessä. Oppitunti 10. Keittoaika. Kuinka kauan mainitsemasi reseptin valmistaminen kestää? Reseptin mukaan valmistaminen ja kypsentäminen vie noin tunnin. Se ei ole paha. Pystyn hallitsemaan sen ajan aikataulussani. Täysin. Lisäksi se on odottamisen arvoinen, kouen saamme nauttia siitä. Kyllä. Rakastan kokeilla uusia reseptejä, varsinkin kun ne eivät kestä ikuisesti. Sama täällä. Nopeat ja herkulliset ateriat ovat aina voitto kirjassani. Sovitaan päivämäärää ruoanlaittoon yhdessä. Siitä tulee hauskaa. Olen innoissani. Ystävän kanssa ruoanlaitto tekee siitä aina nautinnollisempaa. Varmasti. En malta odottaa, että pääsen maistamaan lopputulosta. Oppitunti 11. Kaupunkiliikenne. Barcelonan kaupungissa on tehokas metrojärjestelmä. Kyllä, ja Sydneyssä on myös laajat bussi- ja kevytraitiovaunupalvelut. On hämmästyttävää, kuinka joukkoliikenne voi tehdä kaupungissa navigoinnista niin paljon helpompaa. Täysin. Se vähentää liikenneruuhkia ja on ympäristöystävällinen. Lisäksi sen avulla voimme tutkia eri kaupunginosia vaivattomasti. Olen samaa mieltä. Rakastan julkisen liikenteen käyttöä matkoilla, se on seikkailu sinänsä. Kyllä. Se antaa sinulle mahdollisuuden olla vuorovaikutuksessa paikallisten kanssa ja kokea kulttuuria. Täsmälleen. Muista hyödyntää joukkoliikennettä seuraavalla matkalamme. Ehdottomasti. Se rikastuttaa kokemustamme ja säästää matkakuluissamme. Oppitunti 12. Muotikehykset. Entä nämä suorakaiteen muotoiset kehykset? Ne näyttävät hyvältä päälläsi. Kiitos. Pidän niistä todella, ne sopivat hyvin kasvojen muotooni. Minäkin luulen niin. Tyyli antaa ulkoasullesi modernin vaikutuksen. Täysin. Olen etsinyt paria, joka on sekä tyylikäs että toimiva. Nämä sopivat ehdottomasti asiaan. Ne sopivat myös erilaisiin asuihin. Kyllä. Rakastan asusteita, jotka ovat niin monipuolisia. Luuletko käyttäväsi niitä usein? Varmasti. Voin jo kuvitella käyttäväni niitä arkimatkoilla tai töissä. Täydellinen. Ne korostavat tyyliäsi tilaisuudesta riippumatta. Oppitunti 13. Vuosikongressin tarkoitus. Joten olemme täällä tässä konventissa muistuttamaan itseämme, mistä olemme kotoisin. Täsmälleen. On tärkeää pohtia juuriamme ja historiaamme. Kyllä, ja vaatia itsellemme tulevaisuutta, kun kuljemme eteenpäin. Olen täysin samaa mieltä. Menneisyytemme ymmärtäminen auttaa meitä muokkaamaan tulevaisuuttamme. Tämä vuosikokous on loistava tilaisuus verkostoitua ja oppia. Täysin. Odotan innolla tapaamista inspiroiviin ihmisiin.
Hyödynnetään aikaamme täällä ja osallistutaan aktiivisesti. Kyllä. Haluan omaksua mahdollisimman paljon tietoa. Yhdessä voimme kerätä arvokkaita oivalluksia kotiin tuotavaksi. Oppitunti 14. Sään varautuminen. Tiedän, etten odottanut kovaa sadetta tänään. Muista tuoda sateenvarjo huomenna, taitaa taas sataa. Se on hyvä idea. Pidän yhden laukussani varmuuden vuoksi. Kyllä, on aina parempi varautua odottamattomiin sääolosuhteisiin. Täysin. En halua joutua sateeseen ilman suojaa. Ymmärrän täysin. Kastuminen ei ole koskaan hauskaa. Eikö? Lisäksi se voi pilata päivän suunnitelmani. Täsmälleen. Pidetään silmällä sääennustetta eteenpäin. Kuulostaa suunnitelmalta. Olemme valmiita kaikkeen, mitä luonto meille heittää. Oppitunti 15. Ruokailupäätökset. Yleensä kysyn ystäviltäni ruokaehdotuksia. Se on fiksua. Ajatko koskaan vain, kunnes löydät paikan, joka näyttää hyvältä? Kyllä, teen. Se voi olla seikkailu löytää piilotettuja helmiä tällä tavalla. Rakastan sitä. Spontaani ruokailu johtaa usein parhaisiin kokemuksiin. Täsmälleen. Olen löytänyt joitakin suosikkiravintoloistani tällä tavalla. Sama täällä. Se tekee ulkona syömisestä jännittävämpää ja hauskempaa. Suunnitellaan päivä tutkiaksemme ja löytääksemme yhdessä uusia ruokapaikkoja. Haluaisin sen. Se on loistava tapa viettää aikaa ja nauttia hyvästä ruoasta. En malta odottaa. Tehdään lista paikoista, joihin haluamme tutustua. Oppitunti 16. TV-ohjelmakeskustelut. En voisi olla enempää samaa mieltä. On aina jännittävää osallistua TV-keskusteluihin. Kyllä, se todella on. Rakastan kuulla eri näkökulmia samasta jaksosta. Täsmälleen. Se lisää syvyyttä katselukokemukseen, kun jaamme ajatuksemme. Olen samaa mieltä. Se voi herättää mielenkiintoisia keskusteluja hahmoista ja juonesta. Lisäksi se auttaa meitä analysoimaan esityksessä esitettyjä teemoja ja viestejä. Täysin. Odotan aina innolla, että pääsen keskustelemaan uusimmista jaksoista ystävien kanssa. Käydään keskustelua seuraavan yhdessä katsomamme jakson jälkeen. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. En malta odottaa, että pääsen sukeltamaan siihen kanssasi. Siitä tulee niin hauskaa. Jatketaan jännitystä. Oppitunti 17. Yksin vaellusseikkailu. Ehdottomasti. Kävin kerran yksin vaellusmatkalla vuorilla. Vau! Kuulostaa uskomattomalta kokemukselta. Miten se oli? Se oli sekä haastavaa että palkitsevaa, vain minä ja luonto. Voin kuvitella. Yksin vaellus antaa sinulle ainutlaatuisen näkökulman ulkoilmaan. Kyllä. Minusta se oli hyvin rauhallinen ja heijastava, kaukana jokapäiväisen elämän melusta. Se kuulostaa upealta. On mukavaa saada aikaa olla yhteydessä itseesi. Täsmälleen. Tunsin myös onnistumisen tunnetta huipulle saavuttuani. Haluaisin joskus kokeilla yksin vaellusta.
Onko sinulla vinkkejä? Ehdottomasti. Valmistaudu aina hyvin, pysy turvassa ja nauti joka hetkestä. Oppitunti 18. Odotusten täyttäminen. On olennaista, että osapuolet ovat linjassa tämän hankkeen odotusten kanssa. Todellakin. Selkeä viestintä voi estää väärinkäsityksiä. Kyllä. Varmistetaan, että kaikki ovat samalla sivulla ennen kuin jatkamme. Täysin. On tärkeää asettaa realistiset tavoitteet ja aikataulut. Olen samaa mieltä. Tämä auttaa meitä pitämään projektin aikataulussa ja budjetin sisällä. Lopuksi meidän pitäisi sopia virstanpylväistä, jotka haluamme saavuttaa. Hieno idea. Vertailuarvot ohjaavat edistymistämme tehokkaasti. Kyllä. Olen innoissani nähdessäni, kuinka voimme tehdä yhteistyötä tämän projektin onnistumiseksi. Yhdessä voimme tehdä suuria asioita. Oppitunti 19. Yhteisön arkkitehtuuri. Todella hyvän arkkitehdin työ voi muuttaa yhteisön. On ollut rohkaisevaa nähdä myös yhteisöarkkitehtuurin kehitystä. Täysin. Harkittu suunnittelu voi parantaa asukkaiden elämänlaatua. Kyllä. Arkkitehdeillä on keskeinen rooli toimivien ja kauniiden tilojen luomisessa. Rakastan sitä, kuinka ne voivat yhdistää estetiikkaa käytännöllisyyteen malleissaan. Minä myös. On kiehtovaa nähdä, kuinka yhteisön tarpeet muokkaavat arkkitehtonisia valintoja. Tutkitaan joitain paikallisia hankkeita, jotka osoittavat tämän konseptin. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. Olen innoissani oppiessani siitä lisää. Yhdessä voimme arvostaa ympäristömme kauneutta ja toimivuutta. Oppitunti 20. Pysy keskittyneenä. Hei, oletko koskaan huolissasi lykkäämisestä? Kyllä, koko ajan. Joskus on vaikea pysyä raiteilla. Ymmärrän täysin. Huomaan usein, että muut asiat häiritsevät minua. Täsmälleen. Vaatii kurinalaisuutta keskittyä siihen, mitä on tehtävä. Yritän asettaa pieniä tavoitteita pitääkseni itseni motivoituneena. Se on fiksu strategia. Tehtävien jakaminen pienempiin osiin tekee niistä hallittavissa. Kyllä, se todella auttaa. Tunnen olevani saavutettu, kun suoritan jokaisen tehtävän. Täytyy kokeilla tuota. Se saattaa auttaa minua pysymään velvollisuuksissani. Pidetään toisiamme vastuullisina pysyäksemme keskittyneinä eteenpäin. Oppitunti 20. Kuvittele pieni elämä. Hei Anna, jos olisin pieni, kuvittele millaista elämä olisi, jos olisit 2 tuumaa pitkä. Hei John, se olisi melkoinen seikkailu. Kaikki tuntuisi niin valtavalta. Täsmälleen. Kävely ruohikolla tuntuisi viidakossa navigoimiselta. Ja yksinkertaisista tehtävistä, kuten tuolille kiipeämisestä, tulisi monumentaalisia haasteita. Ihmettelen kuinka erilaisia meidän päivittäiset rutiinit olisivat. Varmasti. Jopa ruoan löytäminen olisi merkittävä hanke. Joudun todennäköisesti luottamaan muruihin ja pieniin hedelmiin. Kyllä. Ja kommunikointi normaalikokoisten ihmisten kanssa olisi myös hankalaa. Haluaisin nähdä, kuinka he suhtautuisivat noin pieneen ihmiseen. Oppitunti 22. Huonepöydän ääressä.
Kaikille, jotka voivat tehdä sen, pöydässä on aina tilaa kaikille yhteisössämme. Täysin. Tärkeää on tarjota asunnottomille suojaa ja apua tarvitseville. Kyllä, kutsuvan ympäristön luominen voi muuttaa heidän elämäänsä valtavasti. Olen täysin samaa mieltä. Jokainen ansaitsee mahdollisuuden tuntea olonsa turvalliseksi ja tueksi. On innostavaa nähdä organisaatioiden työskentelevän tarjotakseen näitä tärkeitä palveluita. Ehdottomasti. Yhteisön tuki on ratkaisevan tärkeää vaikeuksissa olevien auttamiseksi. Meidän pitäisi harkita vapaaehtoistyön käyttämistä paikallisen turvakodin auttamiseen. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Palauttaminen on palkitsevaa ja auttaa luomaan yhteyksiä. Yhdessä voimme vaikuttaa myönteisesti ja auttaa niitä, jotka sitä eniten tarvitsevat. Oppitunti 23. Majoitussuunnittelu. On tärkeää sopia majoitus etukäteen saatavuuden varmistamiseksi. Olen täysin samaa mieltä. Ennakkovaraus voi säästää meidät monelta stressistä myöhemmin. Kyllä. Pysytkö mieluummin hotelleissa vai etsitkö viihtyisää Airbnb:tä? Nautin yleensä Airbnb:n viehätyksestä, se tuntuu henkilökohtaisemmalta ja ainutlaatuismalta. Se on totta. Paikallisessa paikassa yöpyminen voi myös tarjota paremman kulttuurikokemuksen. Täsmälleen. Rakastan saada isännöiltä suosituksia parhaista paikallisista paikoista. Tehdään lista mukavuuksista, joita haluamme myös lomallemme. Hieno idea. Suunnitelma auttaa meitä löytämään täydellisen paikan. Odotan innolla matkaamme ja seikkailujamme. Oppitunti 24. Inspiroitu valikko. Minulla on inspiroitu menu tämän viikonlopun illallisjuhlillemme. Se on aina hitti. Mitä aiot palvella? Olen ajatellut erilaisia ruokia, jotka heijastavat eri kulttuureja. Loistava valinta. Pitäisikö meidän kysyä kaikilta heidän mieltymyksiään etukäteen? Kyllä. Olisi hienoa vastata jokaisen makuun ja ruokavalioon. Täysin. Haluan varmistaa, että kaikki nauttivat ateriasta ja tuntevat olevansa mukana. Luodaan hauska tunnelma teemaan sopivalla musiikilla ja koristeella. Rakastan sitä ideaa. Teemaillallinen on ikimuistoinen kaikille. Viimeistetään menu ja lähetämme kutsut pian. Oppitunti 25. Yhteystiedot. Hienoa. Saisinko nimesi ja yhteystietosi? Varma. Nimeni on Anna ja numeroni on 5551234. Kiitos. Lähetän sinulle kaikki tiedot tulevasta tapaamisestamme. Täydellinen. Pidän viestiäsi silmällä. Kyllä. Odotan innolla yhteistyötä tämän projektin parissa. Minä myös. Se tulee olemaan loistava tilaisuus meille molemmille. Varmistamme, että pidämme yhteyttä koko prosessin ajan. Täysin. Viestintä on avain menestykseemme. Odotan innolla, mitä voimme saavuttaa yhdessä. Oppitunti 26. Liiketoimintapotentiaali. Tämä yritys tulee olemaan menestys. Yrityksellämme on potentiaalia kasvaa merkittävästi. Olen samaa mieltä.
Oikealla strategialla ja omistautumisella voimme saavuttaa suuria asioita. Kyllä. On tärkeää pysyä keskittyneenä tavoitteisiimme ja mukautua tarpeen mukaan. Ehdottomasti. Joustavuus auttaa meitä selviytymään kaikista eteen tulevista haasteista. Luotan tiimiimme ja taitoihin, joita tuomme pöytään. Minä myös. Pidetään vauhti päällä ja viedään yhdessä eteenpäin. Yhdessä voimme saada aikaan todellisen muutoksen alallamme. Täysin. En malta odottaa, että näen kova työmme tuottaa tulosta. Tässä tulevaa menestystämme ja kaikkia juhlimiamme virstanpylväitä. Oppitunti 27. Kiinan opiskelu. Kiinasta on tulossa tärkeä tutkimusaihe lännessä. Kyllä. Kiinan asettuneet yhteisöt olivat edelläkävijöitä monilla alueilla. Täsmälleen. Heidän rikas historiansa ja kulttuurinsa tarjoavat meille niin paljon opittavaa. Olen samaa mieltä. Heidän perinteidensä ymmärtäminen voi parantaa globaalia näkökulmaamme. On kiehtovaa nähdä, kuinka heidän innovaationsa ovat vaikuttaneet maailmaan. Täysin. Haluaisin tutkia lisää heidän muinaisista filosofioistaan ja käytännöistään. Etsitään dokumentteja ja kirjoja, jotka sukeltavat syvemmälle tähän aiheeseen. Hieno idea. Olen innokas laajentamaan tietämystäni Kiinan panoksesta. Yhdessä voimme arvostaa heidän kulttuurinsa monimutkaisuutta ja kauneutta. Oppitunti 28. Matkatavaroiden enimmäismäärä. Kuinka monta laukkua saan kirjautua sisään tälle lennolle? Voit kirjata sisään 2 laukkua ilmaiseksi, mikä on hienoa. Se on täydellinen. Pidän aina siitä, että minulla on ylimääräistä tilaa matkamuistoille. Kyllä. On mukava tietää, että meiltä ei veloiteta ylimääräisistä matkatavaroista. Täsmälleen. Varmistan, että pakkaan tehokkaasti tilan maksimoimiseksi. Hyvä suunnitelma. Tehdään tarkistuslista kaikesta, mitä tarvitsemme tuoda. Kyllä. Näin voimme varmistaa, että emme unohda mitään olennaista. Olen innoissani. Tämä matka tulee olemaan meille uskomaton kokemus. Täysin. Varmistetaan, että olemme täysin valmiita seikkailuomme. Oppitunti 29. Viimeiset valmistelut. Se on hyvä idea. Tarkistan myös, tarvitsenko jotain muuta matkallemme. Kyllä, on aina viisasta tarkistaa ennen lähtöä. Haluan varmistaa, että minulla on kaikki välttämättömät tavarani pakattuna. Täysin. On helppo jättää huomiotta pienet asiat, jotka voivat olla tärkeitä. Käyn listaani läpi vielä kerran varmistaakseni, että minulla on kaikki. Hienoa. Teen samoin myös asioilleni. Ryhmätyö tekee pakkausprosessista paljon sujuvampaa. Kyllä. Yhdessä olemme täysin valmiita seikkailuomme. En malta odottaa, että pääsen lähtemään tälle matkalle kanssasi. Oppitunti 30. Rauhoittavat tekniikat. Toinen tekniikka on syvä hengitys, joka rauhoittaa hermojasi, kun tunnet olosi ahdistuneeksi. Se on loistava ehdotus. Unohdan usein, kuinka tehokas se voi olla. Kyllä. Hetken hengittäminen voi todella keskittyä stressaaviin tilanteisiin. Olen samaa mieltä. Se auttaa puhdistamaan mielen ja keskittymään uudelleen. Täsmälleen.
Yritän harjoitella sitä säännöllisesti stressin hallitsemiseksi. Se on hieno tapa. Minun pitäisi sisällyttää se päivittäiseen rutiiniini. Ehdottomasti. Se on yksinkertainen, mutta tehokas työkalu rauhallisuuden ylläpitämiseen. Muistan hengittää syvään seuraavan kiireisen päiväni aikana. Yhdessä voimme rohkaista toisiamme harjoittelemaan näitä tekniikoita. Oppitunti 31. Yhteisön tuki. He arvostavat ehdottomasti tätä tukea, se saisi heidät tuntemaan olonsa kotoisaksi. Täysin. Tervetulleeksi tuleminen voi olla suuri merkitys apua tarvitseville. Kyllä. Yhteisön osallistuminen on välttämätöntä välittävän ympäristön luomiseksi. Olen samaa mieltä. Kun ihmiset kokoontuvat yhteen, he voivat saavuttaa niin paljon. Täsmälleen. Mietitään tapoja, joilla voimme auttaa yhteisömme jäseniä. Hieno idea. Vapaaehtoistyö voi todella kohottaa mielialaa ja edistää yhteyksiä. Kyllä. On tärkeää luoda kaikille kuulumisen tunne. Olen intohimoinen positiivisen vaikutuksen tekemiseen ja muiden tukemiseen. Yhdessä voimme luoda aloitteita, jotka todella hyödyttävät yhteisöämme. Oppitunti 32. Veljeskunta taistelussa. Mutta hän ja tohtori King olivat myös syvimmässä mielessä veljiä meille kaikille. Se on voimakas lausunto. Heidän yhteinen näkemyksensä tasa-arvosta yhdisti heidät todella. Täysin. Heidän sitoutumisensa oikeudenmukaisuuteen ja myötätuntoon ylitti heidän erimielisyytensä. Kyllä. On innostavaa nähdä, kuinka he molemmat omistivat elämänsä taistelemaan kansalaisoikeuksien puolesta. Heidän perintönsä muistuttaa meitä yhtenäisyyden ja sinnikkyyden tärkeydestä vastoinkäymisissä. En voisi olla enempää samaa mieltä. Meidän tulee kunnioittaa heidän muistoaan jatkamalla heidän työtään. Täsmälleen. On tärkeää, että keskustelu tasa-arvosta ja oikeudenmukaisuudesta jatkuu. Etsitään tapoja saada yhteisömme mukaan keskusteluihin heidän opetuksistaan. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Yhdessä voimme innostaa muutokseen. Oppitunti 33. Majoitussuunnittelu. Meidän tulee sopia majoitus etukäteen saatavuuden varmistamiseksi. Olen täysin samaa mieltä. On aina parempi varmistaa paikka ajoissa, varsinkin sesonkiaikoina. Ehdottomasti. Majoitutko mieluummin hotellissa vai viihtyisässä majatalossa? Rakastan Guesthousen viehätystä, se tuntuu usein henkilökohtaisemmalta ja tervetulleelta. Se on totta. Lisäksi voit usein saada hyviä paikallisia suosituksia isännöiltä. Kyllä. Arvostan niitä ainutlaatuisia kokemuksia, joita pienemmissä paikoissa yöpyminen tuo mukanaan. Aloitetaan vaihtoehtojen tutkiminen, jotta voimme löytää täydellisen sopivan matkallemme. Hieno idea. En malta odottaa nähdäkseni, mitä löydämme yhdessä. Varmistamme yhdessä, että majoituspaikkamme parantavat matkakokemustamme.